Tänään mun plaanis tehdä lihaa pirukkas kreikan muoti. Selleksi oli mun tehty pärvitainas 0,5 kiloa jauhosta. Praetut hakkliha sibulaga. Otetaan selle taina ja rullinta laiali. Ma rullisin selle taina, pärvitaina laiali ja nüüd ma leikan tänne libad. Ja nyt me riimme punaga. Nyt me laseme tal 10-15 minutit kerkida. Välimus on ilus.